Tervetuloa tänne Helsingin Malmin lentokentälle. Tänään pistetään ykkösellä sisään mahtavien vieraiden kanssa, koska me ollaan saatu tänne Halo Helsinki. Tervetuloa. Kiitos. Te ootte kuulemma kattonut näitä meidän touhuja ja teillä oli kuulemma joku idea. Joo, niin kuin kaikki tietää, niin tässä on eletty vähän haastavia aikoja ja sen mukaan meilläkin on ollut enemmän luppoaikaa. Sitten me ollaan järkätty toisillemme tällaisia pikkukivoja ykkösen sisään hommia. Ja pakko sanoa, että noit teidän ei niin luovia ja miten se nyt sanoisi kiltisti, vähän lapsellisin helppoja juttuja, kun me ollaan katsottu, niin me pistetään teille vähän silleen kunnolla haastetta tänään. Otetaan haaste vastaan. Otetaan haaste vastaan. Kyllä. Tää on niinku Haloo Helsinki vastaan possi. Kyllä. Mua tietysti ja kaikkia kiinnostaa, että mitä nämä temput on. Ootteks valmiit? Joo. Mennään tsekkaan. No niin, mikä nyt on niin hienoa? No, me käytiin, että ammutaan tommosia hiuspaperin näköisiä juttuja, niin tuolta noin pyssyllä ammut sen tohon lippikseen. Sitten seuraava istuu siellä lippiksen kohdalla, lippis auki tälleen, lukee akuankkaa. Ja mitä sitten tapahtuu? Otan siitä tikan, kivasti heitän sen yläkautta tikkatauluun, jotta Jere tietää, minkä avaimen ja nipun siitä nappaa. Ja luonnollisesti sen tikanhan pitää osua tähän avaimen perän rinkulaan, koska muutenhan tämä olisi lapsellisen helppo. Totta kai. Joo, totta kai. Sitten me kerätään tuosta Jaskan kadonneet avaimet. No niin. Joo. Ja tiputetaan täältä ykkösellä takin tasku sisään ja lähdetään sumpille. Ei lopu vielä siihen. Siitä otetaan vielä toisesta taskusta, otetaan ruusu käteen. Joo. Lähdetään kävelemään ja tuolta alusta niin heitetään se tuonne maljakkoon sitten, niin kuin kuuluukin. Joo. Ja nämä on nyt siis teidän mielestä vaikeita? No kyllä se teille varmasti on niin kuin aika... Onko toi säädettävä toi lippis? Me ollaan katsottu sille, että kyllä se mahtuu sulle. No sitten tää on helppo. 10 minsaa, niin me ollaan himassa. Parempi voittako? Joo. Mikään ei ole niin hauskaa kuin lukea akuankka ja junaryöväri partasuti, samalla kun Veronika Verho yrittää ampua. Kitti. Kitti. Viivi, tuossa sun avaimet. Thanks. Eihän nää on mun, kun nää on Jarpi. Tää on Jaskalle. Soitellaan. Ei, Leo, tosta lähtee. Hei, siellä on sun avain. Kiitos, Leo, mutta ei oo kyllä mun avaimet. Kerran vähän ilahduttaa, Leo. Piristystä päivään, Leo. Siinä on muuten tosi ystävä. Tää kaipaa vettä.